Tässä on Huithapelin perheen koti. Perjantaisin heillä on siivouspäivä ja koko perhe osallistuu siivoustalkoisiin. Kukka, ota sinä tämä roskapussi kuljetettavaksi. Roskapussi on Kukalle aarre, sillä se tuoksuu mielenkiintoiselta. Päällepäin ei kuitenkaan näy, mitä pussi sisältää. Kukka ei halua laittaa pussia roskikseen. Tällainen aarre on haudattava tarkkaan maahan. Kukka, mitä sinä teet? Ei jätteitä saa haudata maahan. Ne on lajiteltava oikein, että niitä voidaan kierrättää. Miksi ihmiset eivät lajittele? Lajitteleminen on niin helppoa, että koira ja myyräkin sen osaavat. Kenties ihmiset ovat ihan laiskoja siihen. Tai sitten he luulevat, että lajittelu on kamalan työlästä ja vie paljon aikaa. Viekö se paljon aikaa? No kokeillaan yhdessä. Myyrä otti varastosta esiin sangot, joihin he lajittelivat roskapussissa olevat roskat. Roskasankoja oli yhteensä 4. Metalli, lasi, paperi ja kuivete. Oikeaan sankoon meni. No johan on. Minäkin tiedän, että sanomalehti kuuluu paperinkeräykseen. Tämähän on ihan helppoa. Nämä lajitteluämpärit ovat hyvä keksintö. Kotonakin kannattaa heti alusta alkaen kerätä kaikki eri jätteet eri astioihin. Niitä ei sitten tarvitse myöhemmin erottaa toisistaan. Kotona voi käyttää ihan vain muovipussia, jos ei muuta keksi. Mutta nyt kun olemme lajitelleet kaikki jätteet, mitä niille sitten pitäisi tehdä? Mihin tämä kelpaa? Onko se metallia? Se ei missään nimessä kuulu metallin keräykseen, eikä niitä voi laittaa tavallisen jätteen joukkoon. Mitä ongelmaa niistä on? Paristoissa voi olla sisällä myrkkyjä, jotka ovat ihmisille, meille eläimille ja ympäristölle vaarallisia. Sen takia pariston keräys on niille oikea paikka. Kun paristot kerätään erikseen, ne saadaan turvallisesti käsiteltyä ja eläimet eivät tule sairaiksi. Nyt on kaikki lajiteltu, mutta mitä me nyt teemme näille jätteille? Viemme ne hyötyjätepisteeseen. Mikä se sellainen on? Minä kerron. Hyötyjätepisteissä on syväkeräyssäiliöitä, joihin kerätään lasia, metallia ja paperia. Lisäksi niissä on paristoastia pariston keräystä varten. Näitä pisteitä on kaikissa kiertokapulan alueen kunnissa. Tiedätkö, mistä löytäisimme sellaisen hyötyjätepisteen? Joo, se on ihan tässä lähellä. Lähdetään viemään hyötyjätteet sinne. Tämä paikka on siis hyötyjätepiste, ja jos lasi, metalli ja paperi sitten taas ovat hyötyjätteitä, mitä ihmettä se tarkoittaa? Onko niistä jotain hyötyä? Kyllä vain. Ne ovat hyödyllisiä jätteitä. Ne voidaan käyttää kaikki uudelleen. Esimerkiksi keräyspaperista tehdä uutta paperia, metallista uusia metallipurkkeja ja lasista uusia lasipurkkeja. Sellainen uusiokäyttö on tosi hyvä juttu. Kukka ja myyrä laskevat roskasangot maahan ja pysähtyvät tarkastelemaan hyötyjätepistettä. Myyrä ja kukka laittavat hyötyjätteet oikeisiin syväkeräyssäiliöihin. Paristo taitetaan pariston keräyslaatikkoon. Tämä päivä onkin ollut tosi hauska. Lajittelu ei ole lainkaan vaikeaa. Ei niin, tämä on ihan helppoa, kun mekin tämän osaamme. Lähdetään kertomaan Huithapelin perheelle meidän päivästämme. Me olemme harjoitelleet kierrättämistä sen jälkeen, kun sain sinulta roskapussin vietäväksi roska-astiaan. Kierrättäminen on helppoa ja hauskaa. Osaamme kierrättää nyt hienosti.
Katsokaa vaikka. Lopuksi veimme vielä kaikki hyötyjätteet hyötyjätepisteelle. Huithapelitkin voivat alkaa nyt kierrättämään.